Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan toista Crash Bandicootin läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin tää pelailu, pelailtiin muun muassa muutama ensimmäinen taso lävitte täältä ja päästiin tänne papupapubossiin asti ja nyt tällä kertaa on tullut pienenä muutoksena, tai no tää voi olla aika isokin muutos, mutta meillä on facecami täällä, eli hei kaikki, olen tosiaan Lauri, jos joku nyt ei minua jostain syystä vielä tiedä, tai siis tiedä minkä näköinen olen, niin tässä minä nyt olen. Ja joo, tää facecami saattaa nyt jäädä ihan pysyvänäkin asiana. Tässä, tää on nyt eka video ikinä, kun mä käytän tätä, niin katsotaan miten pahasti säädökset tuo menee, joten toivotaan, että kaikki toimii. Mä en tosiaan koko ajan tuu katsomaan facecamia, koska se tulee mulla vähän niinku tuolta sivusta. Minun nähden mulla on tietokone siis täällä ja näyttö on niinku tuossa vieressä, jos mä sen nyt saan kameralla näytettyä. Mutta joo, me lähdetään jatkamaan. Me päästiin viimeksi tää papu-papu-bossi läpi. Ja nyt jos mä osaisin vielä tehdä sen verran, että mulla on täällä oikea ikkuna aktivoitina niinku näin, niin päästään käyttämään ohjeita ja lähdetään Rolling Stones-tasoon. Tosiaan, viime kerralla mä pääsinkin ihastelemaan tätä Crash Bandicootia, sitä, miten ihanalta kaikki tässä pelissä vaan niin kuin näyttää, mikä on totta. Ja tällä kertaa päästään sitten lisää jatkamaan tätä. Mä oon tosiaan tässä niin kuin videoiden välillä on ollut Luken kanssa pelaamassa Lego Star Wars Complete Sagaa. Mä pyrin siihen, että mä julkaisen tämän videon tavallaan sen Luken videon jälkeen, niin jostain ei nyt ole löytänyt jotain Lukenkin kanavalla olevia katsoja, niin ne ei ole sitten, tai mun katsojat ei muutenkaan ihan niin hämillä, mutta kaikki, jotka täällä kanavalla nyt ovat meikää seuraamassa, niin tervetuloa. Tässä tosiaan jostain ne päätätte jäädä pidemmäksikin aikaa mun videoita katselemaan, ja tällaisia läpipelutyylisiä videoita tulette löytämään täältä. Olen yhtä lailla moottoriturva kuin vaikka Luukikin. Ja tää on nyt sinänsä huvittavaa, jos siis joku ei tiedä niinku mitä mä tossa tosiaan siis selitän, niin mä olin tosiaan siis olla Luukin kanssa tälläkin hetkellä, tai ei nyt just tällä hetkellä, mutta tässä niinku tällä hetkellä tekemässä läpipeluuta Lego Star Wars Complete Sagasta. Ja tosiaan siihen yritin tuolla nyt viitata sitten. Mutta joo. Tosiaan ei tässä välillä mitään sen isompaa ole tapahtunut. Mä nyt ajattelin kumminkin tuon facecamin kanssa, että se voisi olla ihan mukava lisä näihin videoihin. Koska siis, multahan on facecamia niinku, oho mä sain tän superakua kun loistavaa. Mennään tällä lopputaso läpi, tai ainakin niin pitkälle kun päästään. Niin pitkälle, että päästiin melkein tälle bonustason asti. Ja sehän ei vissiin se superakua kun pysyt täällä bonustasossa. Mutta niin siis, tää facecami on semmonen asia, että multa on kysytty tätä niinku mun vanhalla kanavalla. Mulla on tämänkin kanavan aikana, en oo varmaan kun tullut kommentteihin, mutta Discordissa on ainakin kysytty, että voisinko mä joskus ottaa facecamin käyttöön videoille ja kai. Oho, mä hyvänä aika, mä putosin kun mä yritin kerätä yhden bombafruitin, on mä taitava tässä pelissä. No kokeillaan uudestaan, ei anneta sen häiritä. Tää on siinä mielessä mukava, kun näitä bonustasoissa tässä Insane Trilogin versiossa yrittää niin monesti kuin haluaa. Siinä ihan ekassa Crash Bandicootissa, siinä ei Insane Trilogin versiossa siis, niin siinähän nämä bonustasot oli sellaisia, että kun kerran epäonnistuit, niin piti pelata koko taso alusta asti, josta hoit päästä uudestaan vetämään sen bonustason läpi. Ja mulle jäi tuonne nyt yksi elämä, mutta ei anneta sen häiritä. Mä onnistuin äsken, päätin, että no tuonne mä kyllä pääsen hyppäämään nyt, kun nämä kaikki boksit tuli otettua. Kyllä mä kaikki ylimääräiset elämät otan, koska jos ette tosiaan vielä tiedä, niin tää on itse asiassa aika turkasen haasteellinen tasohyppely, tää Crash Bandicoot 1, ja minä oon vielä kohtuu huono pelaamaan. Niin siinä on kaksi tavallaan niin kuin vastakohtaa laitettu yhteen, niin saa nähdä mitä tästä sitten tulee. Mutta niin, musta tuntuu, että mulla on ollut koko ajan taas jotain tosi hienoa asiaa, josta mun piti selittää, mutta sen mä oon unohtanut. Niin, tuosta facecamista tosiaan. Multa on pidemmän aikaa kyselty, että voisinko mä tuota facecamia käyttää. Ja mä oon ollut niinku aina silleen, että no ei se nyt ole välttämättä mitenkään tarpeellinen. Mä siis niinku, se ei ole vaan tuntunut ideana oikein ikinä semmoselta, että se olisi viehättänyt mua. Itse jos katson videoita, niin mä en yleensä välitä siitä, että mulla on tai että onko siinä videossa facecami vai ei. Mutta nyt mä sitten rupesin miettimään, että kertomalla kumminkin on siis itellä ihan järjestelmäkamera, niin varmaankin samaa käyttää sitä johonkin, koska mä en oikeasti ikinä käytä tuota mun kameraa muuten mihinkään. Ainakaan niinku videokuvaamiseen, toki valokuvia tulee jonkunkin verran sille sitten otettua, mutta ei noin niinku, ei tule videoita otettua, ja kerta tässä nyt on ominaisuus ottaa videoita, niin mä oon kokenut, että aivan sama käyttää sitten nyt tätä näissä videoissakin, ja ehkä se joillekin ihmisille tuo lisää arvoa myös, ja tosiaan kun sitä kumminkin on kyselty niin paljon, niin kyllä mä nyt luulisin, että joillekin ihmisille tosiaan tuo lisää arvoa, ja on se ihan hauska kokeilu, mullekin tulee syy editoida videoita pikkasen enemmän. Ja tää Hogwild, kunhan tän tason nimi oli. Mä haluan tästä kerää kaikki boksit, koska mä tiedän, että tässä pystyy saamaan kaikki boksit. Mutta tässä on muutama ihan mielettömän ärsyttävä kohta, jotka mä epäonnistun aina.
Mähän tosiaan viime jaksossa sanoinkin, että mä oon niinku tätä ennen siis oon pelannut Insane-trilogia. Ja tuota, muistan kyllä tästä Hogwild-tasosta, siis just tuo tyyppi, johon mä äsken kaaduin, se on yksi niistä, johon mä niinku feilaan joka ikinen kerta. Ja sitten tason loppupuolella tulee vielä kans yksi semmonen hyppy, jota mä en pääse läpi, niinku en ikinä. Tämä on vaan, no niin nyt se meni lävitse loistavaa. Tässä saa sulla niitä checkpointteja mun puolesta melkein vielä useamminkin, ne ei tarvitse niitä samoja kohtia mennä aina uudestaan ja uudestaan lävitte. Ja tässä saa olla niinku näiden käännösten kanssa tarkkana, että miten tekee. Nämä, joiden yli on mentävä. Toinen tuommoinen on tason lopussa. Ei vielä tämä, vaan näitä taitaa olla sitten vielä kolmaskin jossain. Mä niinku, onkohan se nyt just tämä ukkeli? Okei, mä en tiedä oliko se tuokaan, mutta... Mutta se meni yhdellä kuolemalla se taso läpi. Oho. Olen hyvin hämmentynyt. Mä oon nimittäin tottunut siihen, että tuohon tasoon menee aina joku 5 yritystä, jos mä sen pelaan lävitte, mutta no, nyt meni oikein mainiosti. Ensimmäisellä vaikka, ehkä mä kerran kuolin siihen. Se kuolemakaunterihan lukee teillä aina, kun mä kuolen, niin tiedätte sitten, että miten hyvä vai huono mä oon tässä pelissä. Ja siis saa muuten pistää kommentteihin veikkauksia, että miten monta kuolemaa mulla tulee tän läpipelun aikana. Tulikin siitä mieleen, mä voisin näitä kommentteja lukea, että mä voisin laittamaan, mutta se on aina puhelimelta luen täällä kommentteja. Niin Joona Luomalla oli laittanutkin tänne, että kuinka isosta summasta uskaltaisi lyödä vetoa siitä, että Lare ei pääse tätä tälläkään kertaa läpi. Sitten oli kysymyksen, että pelaatko myös Crash Bandicoot 2 ja 3. Ja ikäksikin kiitos Joonalle ja kaikille muillekin, jotka laitoitte kommentteja. Mä luen nuo kaikki lopukki kommentit, mutta mä otan niitä aina silleen vähän kerrallaan, niin saa semmoista vaihtelua tähän itse pelaamiseenkin. Niin se on tosiaan... Joona Luomla on siis mun vanhan kanavan niinku yksi pitkäaikaisin katsoja, se Larena 3 kanava siis. Muistan, että yleensä voisin sanoa, että niinku ensimmäinen, no ei ensimmäinen tilaaja, mutta niinku semmoinen ihminen, jota mä en tunne ollenkaan, mutta jonka mä tiedän, että on katsonut mun videota ihan älyttömän pitkään. Ja tuosta kohtaa damakea, voi herrajastas. Mutta niin tosiaan Joona tuossa hyvin vitsaili, kun silloin kun mulla oli se Larenalla 3 kanavalla käynnissä se Crash Bandicoot Insane Trilogy Stream läpipelu, niin mä muistelin, että Joona oli laskemassa mulle kuolemia siellä, ja se on muutenkin ollut aina semmoinen, joka pitää tilastoja siitä, että miten monesti mä tunaroin yhden läpipelun aikana kuolemien suhteen. Niin joo. Ehkä se, mä toivon, että niinku alle 500 kuolemalla tää peli nyt on vähintään ihan niinku vähintään mentävä läpi, niin huono mä en oo tässä. Toki mä voin luvata, että se menisi alle 500 kuolemalla, voi itse asiassa olla paljon mahdollistakin, että tulee sen verran kuolemia tai jopa enemmänkin, koska mä oon taitava pelaamaan. Nyt kävi kyllä onnettomuudessa, että checkpointti oli niinku tolleen metrin päässä, niin ei käynyt mitään suurempaa. Mutta tää on kyllä niinku... Mä oon huomannut, ja te ootte varmaan kans huomanneet, jos ootte mun videoita kattoneet, että mä en osaa puhua yhtä asiaa loppuun, vaan mä oon koko ajan puhumassa 3 asiaa yhtä aikaa. Ja se on hirveän hankalaa. Tuohon facecamiin palatakseni vielä, johon nyt muuten katson, hei kaikki taas. Niin jos teillä on jotain parannusehdotuksia liittyen tuohon facecamiin, että jos tahotte, että se on eri kulmassa, tai jos tahotte, että se näyttää erilaiselta tai jotain, niin kuin meinaan, että jos... joku kirkkaus tai muu vastaava on katsojen mielestä huonosti, niin sanokaa vaan. Mä itse kun en kameralla ole ikinä kuvannut videoita, mulla nyt ei ihan automaattiasetukset sentään ole käytössä. Meinasin kyllä pistää, mutta sitten mä halusin pikkasen säätää, kun siitä ei näkynyt yhtään mitään niillä automaattiasetuksilla. Niin jos teillä vaan on jotain tarkempia hienosäätöjuttuja tai ylipäänsäkin jotain, miten niinku tautte, että tuo pelikuva näyttää, niin kertokaa toki, se on ihan mahdollista. Nyt mä sitten menin kuolemaan tuohon. Siis tuo on kans niinku yksi semmonen vitsin raivostuttava hyppy, josta mä en vaan pidä yhtään. Mä toivoisin, että mä saan kohta akua kuin jostain. Jos mä riittävän monesti muuten vielä tunaroin, niin mähän saan akua kuin, että voi mennä tuosta hyvystä yli. Ja tästäkään tasosta mä en missään nimessä en kyllä yritä kerää kaikkia bokseja, koska mä tiedän, että se ei tuu ekaksikkaan varmaan onnistumaan ilman, että tulee sitten myöhemmin tai niinku tavallaan backtrackkäämään tän tason. Eli jos mä vaan pääsen hyppäämään tästä jotenkin yli ilman, että mä hajottaisin tuon laatikon, niin mä teen sen, mutta mä en nähtävästi pääse. No okei, nyt se meni. Loistavaa. Sitten ei saa vaan kuulla tähän, vaan pitää hetki aikaa hiihtää ikään kuin tuossa ylämäessä ja sitten mennä. Ja kyllähän tuosta meni. Tää on kans niinku mulle tosi tyypillinen asia, että mä tavallaan niinku, mä pääsen oikeasti jonkun kohan läpi, mutta mä silti niinku selostan siitä vielä niinku mä oisin siinä kohdassa. Oi voi, tää on tätä. Mä en varmaan ikinä pääse tuostakaan tyylistä pois, mutta ehkä se ei ketään häiritte. Mä luulen, että ihmiset katsoo näitä videoita, koska nämä on viihdyttäviä, jos katsovat siis. Eikä siksi, että nää nyt on mitään videollisia mestariteoksia tai muuta vastaavaa. Toki jos joku näitä mestariteoksina pitää, niin sitten kyllä saa toki sanoa.
näitä sellaisiksikin. Mutta niin, tuota, se mun piti muuten kanssa sanoa, että jos mä näissä bonustasoissa feilaan, niin mä en sitä laske itselleni tuonne kuolemakaunteriin. Mä lasken kuolemakaunteriin vaan siis semmoset asiat, joista menettää elämiä. Ja koska noista ei menetä elämiä noista näissä bonustasoissa epäonnistumisista, niin mä en sen takia sitten tuota, en laske niitä kuolemiksi. Joku ehkä laskisi, mutta mä en jaksa. Se on mulle vähemmän editoitavaa, niin se on parempi. No ei vaiska. Kyllä mä niinku, sen verran mä nykyään teen, koska ennen mä en edes kattonut mun videoita niinku läpi. Ja itse asiassa on mulla kyllä tällä kanavallakin muutama semmonen video, jotka mä oon vaan niinku laittanut suoraan sen jälkeen, kun mä oon saanut kuvattua, niin mä oon vaan julkaissut ne suoraan, koska monesti mä oon vähän semmonen ihminen, että jos mulla siis varsinkaan ennen kuin mulla ei ollut facecamia, niin mä kyllä tiedän, että mä oon huono tässä pelissä, joo. Ja siis mä tiedän myös sen, että onnistuuko mulla video vai ei. Mä niinku kuvausvaiheessa kyllä tiedän, että jos siinä nyt menee joku ihan älyttömän pahasti pieleen, niin sitten tietää, että tuota, että ottaa ja editoi, tai editoidessa tekee siihen jotain. Mutta valtaosan ajasta mä saan videot ekalla yrityksellä vähintään niinku semmoiseen kuntoon, että mä pystyn julkaisemaan ne. Toki se, kun mähän tosiaan en mä voi olla näin huono tässä pelissä ihan oikeasti. Mutta niin siis mä tuota editoin, tai siis mä nauhoitan mun äänen eri ohjelmalla, kun millä mä nauhoitan nää mun pelikuvan. Niin ihan jo senkin takiahan mun on pakko tehdä editoinnissa jotain, että mä yleensä, tai siis en yleensä vaan aina, pistän ne niinku synkkiin, että ne on niinku mun ääni on, tulee oikeassa. Niinku, tai jos mä sanon, että mä hyppään nyt, niin se näkyy siinä pelissäkin sitten samalla, että mä hyppään silloin. Eli pistän siis vaan synkkiin mun äänet. Koska nehän ei aivan täysin synkissä ole, jos mä tuota en niitä editois. Ja no jos mä en editois, niin te ette kaksikkaan kuulisi mun ääniä, että joo. On se ihan hyvä, että mä nyt pieniä editointijuttuja teen, mutta en tosiaan mitään ihan mahdottomuuksia teen näihin videoihin. On todennut, että mulle on kaikkein parasta, että mä yleensä kuvaan videon ja annan sen mennä YouTubeen semmosenaan. Se on sellaista niin kuin aitoa materiaalia, että millainen se video nyt sitten olisi lopulta ollut, tai Nyt mä en tiedä enää yhtään, mitä mä selitän. Ehkä mä yritän keskittyä sen sijaan siihen, että mä pääsen tämän tuota tason lävitse. Tämä on hankala, kuten olette saattaneet huomata. Mä voisin oikeasti keskittyä tähän, että ei pomppaa ihan missä tahansa kohtaa mihin tahansa. Eli nyt mä ootan, että nuo tuota nousee tuolta ja nyt pompataan ton liekkijutun yli. Sitten näistä pääsee nyt yli. Hyvä. Sitten tuota, oi siellä on elämä ekaksikin. Mä olisin kyllä ottanut ehkä checkpointin vähän sen mieluummin kuin elämän, mutta mennään tuolla elämällä. Niistäkään ei ole mitään haittaa. Tää on nää tämmöset niinku, onko nää niinku Fortress? Eikö täällä ole niinku Native Fortress oli tän tason nimi? Niin nää Fortress-tasot on yleensäkin hitusen haasteellisempia. Sitten kun päästään loppupeliin, niin siellä on niitä, mä en ole ihan varma, onko nekin Fortress-nimellä, mutta ne on niitä tavallaan niinku nykyaikaisia betonipaikkoja. Ne on ihan kauheita. Mietin tällä hetkellä sitä yhtä tasoa, jonka nimeä mä en muista. Ei siis se Stormy Accent, vai mikä se on se, joka tuli niinku uutena tähän Incentrilogiin. Ei se vaan tuota yksi toinen sellainen, joka sinne ihan alkuperäisessä pelissä ollut. No ehkä te näette sen kyllä sitten, kun me päästään sinne asti, jos päästään. Ja sitten tämäkin on muuten, tätä multa tuli joskus joku kysymään, että mä niinku puhun videoilla silleen, että me päästään sinne asti, me tehdään se. Tälleen niinku mä puhun monikon ensimmäisessä persoonassa. Tässähän itse asiassa nyt voin mahdollisesti tulevana äidinkielen opettajana, että jos mä sanoisin, että päästään sinne asti, niin se olisi passiivimuoto, mutta näin puhekielessä sanotaan useimmiten, että me päästään, koska se on helpompi sanoa kuin me pääsemme. Tai sitten toinen vaihtoehto olisi mulla sanoa, että minä pääsen, mutta mä oon tottunut puhumaan tolleen niin kuin monikkomuodossa. Ei varmaan oikeasti taas niin kuin jälleen kerran kiinnosta ketään, mutta ihan sama antaa olla. Nyt on sitten vielä Up the Creek-taso. Sen jälkeen on tämän maailman bossi tai tämän jakson bossi luvassa ja pitää toivoa, että mä pääsen sen bossin lävitse nopeammin, koska se on semmonen, että mä en todennäköisesti tuu pääsemään sitä ihan kauhean nopeasti läpi, se on hankala. Ja niin mä muuten unohdin lukea ne loput kommentit, tai no en mä unohtanut, mutta mä siis luen niitä nyt, avataan täältä puhelimelta YouTube Studio. Mä en tiedä miksi mä katson kameraan, mä en oikein tiedä mihin mun pitäisi tuossa katsoa. Pysähytäänpä tähän hetkeksi. Tänään oli gaming, sä oot kommentoinut, että herrijestas, että tuli nostalgia, kun katsoin sun videoita pitkästä aikaa, tulee miehelleen vanhat hyvät ajat. Totta, gaming sot on kanssa yksi semmonen, joka on mua pidemmän aikaa kattonut.
Mirre 14 oli kommentoinut. Itse asiassa, joo, me käytiin Apetsin kanssa tää kommentti läpi, jota ollaan Overcooker 2 läpipelun puolella, mutta mä luen sen nyt silti. Mirre laitto. Ois kivan Overcooker 2 läpipeluuta, koska jos nyt oikein muistan, sulla oli Larenulla 3 kanavalla siitä läpipelua, joka jäi valitettavasti kesken, mutta onhan tuo Overcooker 1 läpipeluukin hyvä. Niin joo, me Apetsin kanssa siihen vastattiinkin, että kyllä olisi ehdottomasti ajatuksena, että pelataan myös se Overcooker 2 sitten ykkösen jälkeen lävitte, mutta en toki vielä uskalla luota sitä ihan täysin, mutta kyllä me se nyt hyvin suurella todennäköisyydellä tullaan pelaamaan lävitte, koska Overcooker 2 on ihana peli. Ja tosiaan tuo Mirren kommentti liittyy tavallaan siihen, kun mä kysyin viime, tai ei vaan tavallaan, vaan se liittyy siihen, kun mä kysyin viime jaksossa, tai sanoin viime jaksossa, että jos teillä olisi jotain niin kuin sellaisia pelejä, joista te tahtoisitte nähdä mun tekevän läpipeluun, niin tuo oli nyt sitten yksi niistä. Ja joo, on kyllä Overcooker 2 oikein mainio videopeli. Niin, mutta siinä Joonan kommentissahan, mä en muista vastasinko mä tässä videossa siihen. Mä siis niinku, kuten näette, mä oon taas melkein perillä siitä, että mitä mä oon puhunut ja mitä en. Mut siinä Joonan kommentissa oli vielä lopussa, että tunko mä pelaamaan myös Crash Bandicoot 2 ja 3. Ja mä muistaakseni vastasin niinku YouTubessa jo siihen kommenttiin, että kyllä ajattelin kyllä ehdottomasti pelata joskus myös Crash Bandicoot 2 ja 3, nyt kun mulla tää Insane Trilogy on ja mulla on mahdollisuus pelata ne 2 ja 3. Mä oon itse 3 pelannut kokonaan lävitte, joskus Larenolla 3 kanavalla niinku striimasin sen läpi. Ja sitten Crash Bandicoot 2. mulla oli menossa läpipelu, jota mä en koskaan päässyt läpi asti, koska mä onnistuin korruptoimaan sen tallennuksen tosi hienosti emulaattorilla. Kuka yllättyi? No ei kukaan. Mutta tätä pelaan nyt sentään ihan niinku oikeasti, ihan niinku, tai mulla on nyt ihan oikeasti jopa omistuksessa tää peli ja pelaan tätä niinku PC-versiota, enkä jotain emulaattorin melkein toimivaa versiota. No okei, siis se emulaattori toimi muuten hyvin, mutta mä olin tyli mennyt päivitykseen feilaamaan jotenkin, ja sen takia mulla sitten oli korruptoitunut se tallennus. Semmoista sattuu, ehkä vaan mulle, mutta sattuupa kuitenkin. Ei se nyt mikään suuri ongelma ollut, koska kanavaa ei tosiaan enää ole olemassakaan. Ja siis tästä itse siis, jos te nyt ette tienneet, niin mulla on YouTubelle lisäksi muitakin sosiaalisen median tilejä. Multa löytyy muun muassa Snappi ja Instagrami. Kaikki niihin löytyy itse asiassa suorat niin kuin lisäyslinkit ja seurauslinkit tuolta videon descriptionin puolelta. Snapissa, kun voi tehdä niitä jolokyselyitä, niin siellä oli joku anonyymi, koska ne siis toimii täysin anonyyminä, niin kysynyt, että missä sun Larenolla 3 kanava on ja miksei sitä ole enää olemassa. Niin no, mä vastasin siihen sitten Snapissa, mutta mä voisin itse asiassa vastata siihen ihan nyt niinku tässäkin YouTubessa videolla, koska tuo on semmonen asia, jota moni on kyllä kysellyt ja mitä mä tavallaan ymmärrän, koska mä tein eri tavalla kuin mä aikanaan sanoin. Mähän siis sanoin silloin siinä Larenolla 3 kanavan, mikä se oli kanava päättyy nyt nimisessä videossa. Että jos mä tuun vielä joskus tekemään videoita tai muuta sisältöä, niin mä tuun sitten ilmoittelemaan siitä tänne kanavalle. No sitten kun mä lopetin sinne kanavalle videoiden tekemisen, niin mä totesin jossain kuin, että ei, mä en jaksa enää niin kuin pitää tätä kanavaa yllä, koska mä en jaksa olla vastaamassa joka ikinen kerta siihen samaan, missä sun uudet videot on, miksei tuu uusia videoita ja blä blä blä, kukaan ei eksinut lukea niin kuin videon nimeä eikä descriptionia. Niin mä sitten vaan päätin ottaa ja piilottaa sen kanavan. Mulla siis on ne kaikki videot niin kuin olemassa edelleen, mutta niitä ei vaan niin kuin ole julkisesti saatavilla missään. Ja tää Reaper Room-bossi on vähän sen haasteellinen. Tässä täytyy osata ajoittaa, että milloin sä niinku laitat ton TNT räjähtämään. Mä oon tämänkin pelannut. Tää on itse asiassa nyt niinku viimeisin taso, jonka mä oon pelannut ite läpi asti. Tässä mä muistelisin, että nää täytyy niinku ajoittaa räjähtämään silloin, kun ne on tässä keskimmäisen tasanteen kohdalla. Niinku tossa. Nyt tuottaa damakea. Aha, eipä otakaan damakea. Tää on vähän sen haasteellinen, mutta tässä kun jaksaa seisoskella riittävän kauan aikaa paikoilla ja vaan yrittää, niin se kyllä menee lävitte. Ja sitten tää on niinku kolmivaiheinen bossi, että 3 kertaa pitää saada tehtyä siihen damakea. Niin se menee kyllä jossain, kohin tuo lähti nyt liian aikaisin räjähtämään. No niin, hei, nyt se otti damakea. Loistavaa. Ja tää seuraavakin piti mun muistaakseni räjäyttää keskelle. Tää on oikeasti hankala bossi, mulla kesti tosi pitkään tajuta, miten tää menee ja miten tää toimii, mutta sitten mä jossain kohin menin se ihan vaan vahingossa läpi. Mä en tästä Reaper Room-bossista ihan erityisen paljon pidä, mutta nyt mä... Ja nyt tässä on muuten se, että äsken tuo pystyi pomppimaan vaan keskelle, mutta nyt tuo voi pomppia vähän niinku mihin tahansa. Ahaa, no niin hyvä. Se kuuli siihen loistavaa. Ekalla yrityksellä Reaper Room läpi, mä oon ihan älyttömän innoissani, koska mulla ei ikinä käynyt tätä. Mutta niin, ennen kuin mä nyt lopetan videon, niin mä selitän tuon Larenolla 3 kanavan jutun.
Niin, siis minkä takia mulla ei ole sitä enää Larenalla 3-kanavaa ja nykyään tää Lauri Vehkaajan kanava? Se mun Larenalla 3-kanava oli ehkä maailman epäjärjestyksellisin asia. Siellä oli vaan niinku 100 miljoonaa videota, joita ei ollut mitenkään luokiteltu kunnolla soittolistoihin. Mä en ollut enää yhtään varma siitä, että mistä niinku pelailusta, mistä pelistä mä olin tehnyt jo pelailun. Mulla ei ollut mitään materiaaleja tallessa, koska nykyään mulla on siis kovalevyllä kaikki materiaalit ja mä tykkään siitä. Vanhalla kanavalla mulla ei ollut sitä. Siellä oli 100 miljoonaa striimiklippiä, joita niinku, jos joku uusi katsoja olisi halunnut mennä katsomaan mun sen aikaista Odyssey-pelailua, olisi aloittanut keskeltä. Se olisi löytänyt sieltä 5 minuutin striimiklipistä, että olisi pitänyt etsiä seuraava ja näin päin pois ja näin päin pois. Hirveän epälooginen ja epäjärjestelmällinen kanava, enkä siellä ollut, ja kun siinäkin oli vielä, sekin siis oli siinä vielä, että mä en tiennyt mitä se kanava yritti olla. Se oli tavallaan pelikanava, mutta sitten siellä oli jotain tekniikkatutoriaaleja, Minecraft-tutoriaaleja, se on vaan niinku, se oli sekavaa. Nyt on tää Lauri Vehkaajan kanava, joka on puhtaasti pelikanava. Mutta joo, hei, tässä välissä, kun me päästiin tähän Ripperu-bossi lävitte, tai seuraava bossi lävitte tässä Crash Bandicoot läpipelussa, niin me voitaisiin lopetella tää jakso tähän. Kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson tän ihan loppuun asti. Jos tykkäsitte, niin muistakaa ehdottomasti painaa tykkäystä tälle videolle. Kommentoikaa videon kommenttikenttä, jos teillä on jotain sanottavaa tai te haluatte ehdottaa jotain liittyen mihinkään videolla puhuttuun tai puhumattomaan asiaan. Ja jos luulisitte, että joku teidän kaverinikin voisi olla kiinnostunut tästä mun kanavasta, niin pistäkää hän kanavan jakoon. Mutta tulevaisuuteen saakka ei mulla enää muuta. Minä olen Lauri, minähän tulevaisuudessa tulevien videoiden striimien parissa. Ja siinä saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!